Ja toi on iso pieni. On se iso. Ei joku pieni. Juuri. Kyllä pitti, kun... On se aika jännistetty, kuka mennettiin juokaa. Ja sauna ikkunassa kattomassa on mainio, kun vetää lehdä. Ei tarvitse ihmetellä, kuka syö. Nytkin iso lehelle. Joo, kuvassa on. Ja lähti pois. Se on asioita, jotka liittyy tällaiseen
yötä vaan ne menevät mettä. Kaunis taivas juhannuksen jälkeen vuonna 2000. Ja tuo on peruna. Ja tässä on sitten tämä. No mistä mä tiedän minkä värisiä ne on? No nää on mustia. No pitäis nää tuntee lehmistä. Tämä on musta. Ja tämä on punainen viinimäki. Tämä on punainen viinimäki. Katon onko ne elu. Ja tässä on kesäkurpi. Ja kesäjuuren niittarit maa. Salaatti. Näin ei ole vielä syötäviä. Ja tässä on tuota. Mitä tää nyt onkaan? Persiljo. Ja tämä on iisoppia. Ja tuo on lipstikka. Tuo iso. Kasvanen. Tuossa on taas näitä sipulia. Ja näin. Tuossa on riikunapuu. Pekkö. Mikä se tämä Pekko on? No viinimarja. No kumpiko? No punainen. Musta. Mustassa on tämmöset, näitä on vähemmän tertussa ja tämmöset tertussa. Ja punainen on tuojissa enemmän, koska se on pitkämmöisiä. Aurinko on päin. Nää on turmia. Ketoneilikka. Oh, nyt olisi tiikeri. Ei kun keisari. Ja tunnetko sä tähän kukaan? Se on kullervo. Ja tässä on. Katot.